Olemme nyt täällä korkeuksissa ja huipulla ja matkamme johtaa vielä korkeammalle. Luovutan täten tämän kameran juhlallisesti Yle Vision uudelle HR-päällikölle Sari Veikkolaiselle. Joka ei osaa sitä käyttää, mutta ei anneta sen häiritä. Kiitoksia. No kun nyt tätä opetellaan. No. Eli tossa sä näet mitä se kuvaa ja tossa se kamera on. Koska se kuvaa? Nyt parhaillaan. Miten sen saa pois päältä? Painamalla tosta stop. Kannattaako mun lopettaa? Ei kannattaa nyt selostaa. Jaha, tässä on Elina Majakari, Juutilainen Majakari, epämiellyttävä kaksoisnimi mukavalla ihmisellä. Juutilainen identiteetti-nimi Majakari. Tuleva entinen esimieheni. Niin. Uusi esimieheni ja tuleva entinen esimieheni. Mukava oli tavata kivempi kuin Jatka. tapaamme jatkossakin. Tapaamme jatkossakin, aivan varmasti. Kiva. Onnea sulle kaikkea. Kiitos. Lähdetäänkö tuonne yläkertaan? Lähdetään. Näyttää joku kuvagaleria. Pitääkö tässä kuvata koko matka? Uskallatko? Vai kompastuksen? Katsotaan. Jaha, Tuija Aalto näyttää meitä tietä kohti uusien palveluiden korkeuksia. Joo, mutta ei sillä ole paljon mitään. Siellä on niinku tikapuita on 3 kerrosta. Tässä on Asta lumikirja. Tää kyllä häikäisee tämä aurinko.